No niin, mikä fiilis sulla on olla täällä? No siis tosi erikoinen olo jännittää mm. ja tuntuu, että, että tämän aloittaa ihan alusta kokonaan, kun nyt me ollaan ensinnäkin ihan eri studiossa. Mm. Tässä on 1, 2, 3, 4 lamppua suoraan mun naamaan. Sulla on siinä viideskin, mikä silleen, niin kuin, <laughs> tulee sellainen tosi pro-olo, että nyt mä oon oikeasti niin studiolla äänittämässä. Mutta siis tosi ihana fiilis, mä oon täynnä intoa, että pääsee aloittamaan. Ja mä oon odottanut tämän koko kuukauden tauon ajan, että me päästään tänne näin läyhäämään sun kanssa takaisin. Ihanaa, mäkin oon odottanut, että pääsen sun kanssa takaisin tänne studioon. Ja siis tosiaan kaikki, jotka vaan kuuntelee meitä Spotifyssa, niin me myös tänään kuvataan tämä videolle. Eli tosiaan me ollaan siirrytty uudelle tuottajalle, Klangille, eli tästä lähtien te voitte katsoa kaikki meidän jaksot myös videolla Klangin YouTube-kanavalta. Ja meitä voi kuunnella tuttuun tapaan Spotifyssa ja kaikki vanhat jaksot esimerkiksi voi kuunnella Spotifysta vielä edelleen. Juurikin näin. Eli teille, joille me ei olla ehkä vielä tuttuja, että me ollaan täysin uusia naamoja tai ääniä, niin mehän ollaan siis BFF-podcasti ja äh, se meinaa siis, me ajateltiin kun me aloitettiin, että se on niinku Best Friends Forever. Mut sit kun me siirryttiin tänne, niin tuottaja oli silleen, niin mikä toi on, onks toi niinku best fucking friends? <laughs> sit me vaan silleen, okei, okay, ei se ollut, mutta me vaihdetaan se. So, nykyään se on niinku best fucking friends. Jep, se so oli ennen best friends forever, nyt se so on best fucking friends. Kyllä. Like mutta hei, eli tervetuloa BFF-podin pariin. Täällä teidän hostana toimii minä, Selen, eli Ama, ja mun bestis, Emilia, eli Empu. Hello! Ja tosiaan nyt ihanaa olla täällä uudestaan. Me ollaan Kyllä. Miten sun mielestä meni meidän kuukauden tauko? No aika vauhdikkaastihan se meni. että tota, Juhliessa siinä oli vappua, marbeja, reissua, kaverin synttäreitä. Että tota, et nyt jos naamasta vähän näkee ja niin äänestä kuulee, <coughs> niin siis ymmärrän. Ei mitään. Ehkä ensi viikolla me tullaan vähän freesimpänä takaisin. Me oikeastaan suoraan Ehkä. hypättiin matkoilta. Matkoilta. Matkoilta, matkoilta, mutta mut siis... Mut siis suoraan hypättiin tänne studiolle niin kun, muka niin edustamaan. Jeep. Tämä on tosiaan meidän kolmannen tuottarin ensimmäinen jakso, mutta tosiaan mun ääni on aika rapsakka tällä hetkellä johtuen siitä, että mä oon ollut puolitoista viikkoa radalla, mutta myös sen takia, että mä olin Flunssassa ja me oltiin tosiaan sunkaan samaa aikaa matkalla viime viikolla. Kyllä. Ja se oli hauskaa, että meillä lähti ihan sattumalta viereisiltä porteilta meidän lennot samaa aikaa, että se oli kunnon destini. Mutta tota, me ollaan kumpikin päästy tänne ehjänä paikalle. Yep. Äänet on jäänyt sinne niin Italiaan ja, ja Marbellaan Ja, ja... ja sitten sen jälkeen vielä, kun me tultiin sieltä matkalta, mehän tultiin sunkaan molemmat. Sä tulit torstai- ja perjantai-välisen yönä Joo. ja mä tulin perjantaina. Niin me juostiin Sihitä suoraan Viron lauttaan juhlimaan viikonlopuksi meidän friendin synttäreitä. Se oli siis vörtti, mutta se oli myös virhe. Siis se oli vörtti, mutta se oli virhe, koska mulla ei ole vieläkään ääntä ja... Mä tulin vähän flunssaseksi, mutta niin. hei, joskus tulee. Joskus tulee. Joskus tulee. Ja näin me aloitetaan meidän kolmas tuottari näissä merkeissä. Näissä merkeissä, kuten kuinkin. <laughs> miten muuten siellä matkalla? Että tota... Tuliko sulla mitään, oliko sulla mitään juttua kenenkään kanssa? Mm. Iskis kukaan sua? Siis puolin ja toisin kyllä. No, <laughs> silleen, että just, kyllä siellä jotain tuli pientä joo. Että, tota, meillähän oli siis ne, jotka on kuunnellut meitä aikaisemmin siellä bucket jaksossa. Meillä oli tehtävä kummallekin, että pitää lähestyä ja mennä iskemään, että nyt me otetaan ohjat omiin käsiin. Ja siis mä muistan, että mä tein ton, mutta vitsi mua harmittaa, että mä en muista, että miten. Joo, siis, mutta mut, mut sä kuitenkin teit sen. Eli mä tein sä, sen, mä lähestyin. Eli sä oot täyttänyt meidän kesän bucket listista. Tosiaan viime tuottarilta me puhuttiin siitä, että mikä, mikä on meidän kesän bucket liste. Yksi mm. niistä oli se, että pitää itse lähestyä jotain henkilöä, koska varsinkin sä et ollut koskaan ennen tehnyt sitä. Joo. Niin nyt sä oot. Nyt mä oon, ja siis kyllä se onnistui, mutta mä en muista, miten mä tein sen. Miten sä teit? Muista, muista mitään tapaa, mitä Se teit? Se tapahtui tämmöisissä allasbileissä. Allasbileissä? Allasbileissä. Kerro niinku lisää. Mikä <laughs> <laughs> siis mä vaan niinku monta kertaa kävelin sen saman tyypin ohi, kun se oli, tota, menin vessaan tai jotain, ja mä aina otin siihen niinku katsekontaktia. Sitten kun mä menin jotain tokaa kertaa siitä ohi, niin mä tein silleen, mulla oli muki kädessä, ja mä tein silleen cheers. Sille näin niin nopeasti ja kävelin ohi. Noteerasit sen. Ja sit, noteerasin sen kyllä. Mm. sitten mä vaan olin silleen, että okei, nyt mä oon tehnyt jo kaikki, niin ton jälkeen mä en voi enää mennä juttelemaan. Että sitten se tuli sitten mulle juttelemaan. Muistaakseni se meni jotenkin näin. Mutta voi olla, että mä oon lähestynyt siis paljonkin ihmisiä tuossa. Että, tuota, ei, ole ei ole muistikuvaa. Voi olla, että mä oon aktiivisesti mennyt kaikille niin kuin, tarrannut kiinni ja ties mitä. Toivottavasti en, <laughs> mutta siis muistan ainakin tollasen keissin, kun mä lähestyin. Entä sä? Lähestyitkö äh, Suomessa tai Italiassa? Tän meidän tauon aikana ja kun me tehtiin kesän bucket list, ootas mä mietin, onko mä lähestynyt? On, itse asiassa on. Kyllä on. Tulee mennä ainakin yksi, yksi, keissi. Siis äh, sellainen tyyppi, joka olisi lainannut tosi monta kertaa mun dm mm -hmm. niin vaikka se ei ollut sille ollut, että pyytänyt mua ulos, niin vaikka se olisi lainannut monta kertaa mun dm niin mä tajusin, että aa, tiedätkö, silleen, nyt mä voin kysyä sitä ulos. Niin, niin. Et suoraan, niin mä vaan kysyin sitä silleen, että hei, nähäks? Okei. toi oli hyvä, se periaatteessa teki samat, mitä mä tein, että se antoi sulle vinkkiä Just ja sitten sä otit siitä kiinni ja lähestyit. Okei, mä tykkään tosta. Joo. Miten meni? Onnistu? E meni hyvin, onnistui. Mutta mitä siis muita kertoja, mä en muista niin kuin livenä, että olisi ollut mitään. Okay. Mutta ainakin toi DM-game, se toimii aina. Ja mun mielestä toi noteraaminen, se oli tosi hyvä, Joo. hyvä iskutekniikka. Kyllä. Mä oon vähän silleen nykyään, että mä tykkään enemmän, että ihmiset lähestyy. Ja minäkin silloin, kun mä uskallan, niin tykkään mm. enemmän lähestyä livenä. Koska se on jotenkin, en mä tiedä, netissä kaikki on niin se, se on niin kuin nettielämää, some-elämää. Mä tykkään jotenkin ehkä enemmän, mä arvostan sitä enemmän, että joku tulee livenä silleen lähestymään mua ja kertoo, että on kiinnostunut musta ja näin, että mä ehkä nykyään vähän kallistun sille kannalle, mutta ehkä tästä päästäänkin meidän tämän ensimmäisen tuottarin, ei kun kolmannen tuottarin ensimmäisen, ensimmäisen jakson. jakson pariin ja mikä se on. Jep, eli tosiaan äh, niin kuin sä sanoit, että livenä iskeminen on jotenkin nykyään mun mielestä mukavampaa, varsinkin sille koronan jälkeen, kun on tottunut tosi mm -hmm. paljon silleen, että meillä on kaikki kontaktit silleen koneella tai puhelimella, ja moni on varmaan teitä ollut Tinderissä ihan sikana, niin livenä iskemisvinkit. Kyllä. Se on se, on se meidän niin aihe tänään. Eli me kerrotaan teille vähän silleen, että millä tavoilla te voitte iskeä jengiä, ehkä jopa vähän niin kuin manipuloida, jos nyt voi sanoa niin. mukavasti, <laughs> jonkun kiinnostumaan teistä. Kyllä. Mutta näitä vinkkejä ei saa käyttää mihinkään pahaan, eli käyttäjien vaan. Hyvän. Kyllä. Ja ehkä nämä antaa myös vähän sellaista valmiutta siihen, että jos joku yrittää manipuloida teitä, fiilistelee niitä, niin te olette vähän valmiina siihen. Että, Joo, te okay, osaatte lukea ne mitä. merkit. Kyllä. Kyllä. Ja mä haluan painottaa, että me ei siis olla mitään kaksi psykopaattia tässä, joka kertoo, että miten manipuloida ihmisiä, vaan tämä enemmänkin just niin kuin sanoit, että käytetään hyvään ja miten sä voit vähän niin kuin... Uh, ohjata sitä peliä sille hyvällä tavalla, ja sä saat lukea niitä vinkkejä. Eli myöskin vähän niin kuin manifestoida ja johdatella sitä teidän ehkä mahdollisesti tulevaa juttua ja sitä, että miten tämä homma tulee etenemään. Miten saada, kenet sä haluat? Joo, miten saada, kenet sä haluat? Just tää näin. On hyvä. Ja sille, mun mielestä näiden vinkkien avulla sille, sä voit nähdä just kans vähän, että kuka oikeasti fiilaa sua, ja sitä kautta kans niinku sä päädyt oikeiden ihmisten kanssa, etkä Kyllä. Silleen vaan joidenkin random tyyppien kanssa, kenen kanssa niin välillä saa ajautua ole, ketkä ei ole oikeita ihmisiä sulla. Jep. Hyvä. Mitkä iskuvinkit sulle toimii aivan varmasti? Tai jos joku nyt lähestyisi sua, niin mikä on se satavarma tapa, mikä suhun nappaa? Satavarma tapa, mikä muhun toimii mm, livenä, niin ehkä, siis ei, mä en ainakaan tykkää, että mun ulkonäköä silleen kehutaan. Uh -huh. siis, jos, kyllä voi niin kuin ehkä sanoa silleen, että kehutyyliä tai jotain tällaista, mutta ehkä jos joku tulee sille heti sanoa vaikka jotain, wow, sulla on upeat silmät tai jotain, niin mä oon vähän silleen... Joo, toi on ehkä vähän lame. Joo, mutta en mä tiedä, jotain mun mielestä sille pitää tulla tosi smoothisti, ei liian päällekkäyvästi, Mä pelästyn heti, jos joku on sille liian päällekkäyvä tai sille ovies, että se yrittää mua. Mm. Et pitää olla vähän silleen niinku chilli, tulla puhua vähän silleen, vähän niinku kepillä kokeilee jäätä. Okei, siitä, jos kepillä lähdet... kokeilee. Mitä sinulle? <laughs> uh, no siis mä myönnän ihan, mä just mietin, että mikä mulle sata varmasti toimii. Niin kyllä mä myönnän, että mä oon niinku ihan siis elukka. Ihminen hän on elukka. <laughs> ja minä olen elukka. Siis jos joku tarjoaa mulle ruokaa, niin kyllä mä oon silleen, että et, okei, okay, jes, että et, lähetään. Siis sä lähet ruoan mukaan? Kyllä. Kirjaimellisesti porkkana syöttivoissa. Siis, sanoa. Siis jos joku tyyppi tulee ja se on vaan sulle silleen, hei, että lähetäänkö mäkkiä? Niin no jos lähden. mulla on aikaa, niin totta, totta helvetissä jos mä mulla lähden. Ei. Ja mullahan on aikaa. Tai siis todellakin. Ja vielä parempi sinne mäkki, ihan jees, mutta jos se olisi joku farang tai joku tämmöinen, niin kyllä mä nyt menisin niin kuin ainakin ruoan perässä katsoa. Niin, ja sitten jos se on hauska ja mukava tyyppi, se, ruoan, että se ruoka on hyvää niin sen lisäksi, niin kyllä siinä on niin kuin aika sinetöity se game sillä. Joo, joo, okei, okay, mutta toi on hyvä pointti, koska sille syömässä voi käydä aina. Ja kaikkien pitää syödä. Niin. Super hyvä. Kyllä, että tämä on ehkä mulle se. Minulla oli vähän yksinkertaisempi. Joo, ehkä, ehkä olisi pitänyt olla. Mutta mennään tuohon meidän ekaan vinkkiin, mikä kyllä. on mun mielestä kans tosi yksinkertainen, toimii aina. Ja se on mun henkilökohtainen lempparitapa iskeä jengiä, eli silmäpeli. Sä oot kyllä oikeasti siinä ihan niin mestari. Siis mä aina, Musta tuntuu, että aina kun mä oon ihan miss vaan, että mä en enää edes tunnista, milloin se on sun silmäpeli vai milloin on sun silmät vaan niin lepää. Koska <laughs> pelaat niinku ihan koko ajan ja sä oot niin taitava siinä. Ai mä pelaan koko ajan? Siis silmillä, joo. Mm. Että et mikä se vinkki on? Eikö se ole sillä tavalla, että et sä eka niinku vähän niinku katot, mm. sit sä katot vähän pois, sit sä taas katot, ja sitten sä saat hymyillä vähän kattoo alas ja katot pois. Joo, eli mm. vähän niinku just tolla tavalla, että sä niinku Öö, katot sitä ihmistä, sulla pitää olla se tietty katse, tunnet kyllä, kun sä välität mm. sitä sellaista öö, seksuaalista, itsevarmaa energiaa siihen toiseen ihmiseen. Ja mun mielestä silloin se ilmekki on sellainen, mutta mun mielestä se ei, ole yhtään se ei saa liian väkisin väännetty tai liian tungeksiva, missä mennään siihen, että just se, että sä katot väliin vähän alas tai katot vähän muualle, että sä et niinku, kuitenkaan stalkkaa tätä tyyppiä mm. tai niinku kyylää sitä. Että vähän silleen, ihan, ihan chillisti katot sitä sensuellisti. Vähän sen, ja annat sille vähän niin kuin sellaista vihreätä valoa, että hei, mua voi lähestyä. Okei, eli toi on periaatteessa silmäpeli on hyvä, jos sä itse ehkä suoraan halua mennä vielä juttelee, mutta sä haluat saada just sen vihreän valon, että okei, voi tulla. Joo, ja mun mielestä ehdottomasti, jos sä pelaat silmillä ja sä mm. aloitat, jos sä oot se, joka aloittaa sen silmäpelin. Jos mä oon nyt se, joka alkaa kattele tätä tyyppiä, ja se huomaa sille, aha, että toi kattelee mua, mm -hmm. että se alkaa kiinnostua, niin missään nimessä tyyppi, joka aloittaa sen silmäpelin, ei saa mennä juttelemaan, koska sit sä oot tyyppi, joka on niin kuin stalkannut tätä tyyppiä jossain baarissa, ja sä niinku puhua sille, niin se on liian päälle käyvää. Okei, okay, eli tässä on tämmöinen niin veteen kirjoitettu sääntö. Kyllä, eli se, se on vähän niin kuin se, että sä heität sen pallon sille toiselle tyypille. Se silmäpeli on se, että sä annat sille tyypille vihreät valoa. Okei. Tämä on meidän siis ensimmäinen vinkki. On ja eikö aika moni laittanut, kun meillähän oli siis taas äh, tämä meidän kysymysboksi Instagramissa auki, minne me pyydettiin niitä vinkkejä, niin tosi moni laittoi, että hei silmäpeli ehdottomasti toimii aina. Joo. Joo. Meillä on niin kuin joka viikko uusille katsojille ja kuuntelijoille tiedoksi, niin kysymysboksi, mikä me laitan auki meidän BFF-podin Instagram-tilillä, niin sieltä me kysellään aina välillä meidän seuraajilta. Kysymyksiä tai vinkkejä mukaan Kyllä. näihin jaksoihin. Ja tosi moni oli tällä, tällä kertaa sitä mieltä, että silmäpeli toimii. Jep. Mutta ajatellaan nyt, jos mennään vinkki kakkoseen, mm -hmm. että, että se silmäpeli on edennyt siihen, että te juttelette. Jep. Niin miten sä teet vaikutuksen? Miten sä oot mahdollisimman mukavaa ja osoitat sun kiinnostuksen semmoisella kivalla tavalla? Niin mun mielestä se on silleen, että kyselee paljon kysymyksiä sä osoitat sun kiinnostuksen, jos joku puhuu sen autosta, koirasta, äidistä, mistä tahansa, sä esittelet, että mm. millainen se on, kauan sä oot tuntenut sen, missä, <laughs> okei <Okay>, äidistä, kauan siis silleen, että et kauan sulla on ollut se, ja jotain, minkä värinen se on, en mä tiedä, no ehkä menisi tuohon autoon paremmin. Mutta siis kysy paljon kysymyksiä siitä, että vaikka se ei oikeasti ole semmoinen aihe, mikä sua kauheasti kiinnostaa, mutta koska se ihminen, kenestä sä oot kiinnostunut, puhuu siitä aiheesta, niin sä oikeasti esität niitä vastakysymyksiä, että kans se öö, keskustelu pysyy yllä. Mm. Mun mielestä on tärkeää, just, että kun sä, just kun sä kysyt kysymyksiä, sä vaikutat siitä, että sä oot kiinnostunut mm. toisesta ja totta kai sä oot kiinnostunut siitä toisesta, että hän sä muuten iski sitä. Ja sä niin kaikki, ensin kaikki rakastaa puhua Kyllä. Jokainen tyyppi haluaa jauhaa itsestään, suurin osa ihmisistä, ehkä ei kaikki, mutta aika monet sille tykkää puhua Niin se antaa vähän sen niin kuin mahdollisuuden sille toiselle ihmiselle estellä itteensä silloin sä tutustut siihen paremmin. Ja tässä vaiheessa voit myös nappaa sellaisia pieniä yksityiskohtia, mitä sä voit hyödyntää tulevaisuudessa, kun sä haluat tehdä vaikutuksen tähän ihmiseen tai iskeä sitä enemmän. Kyllä. Ja just se, että ne kysymykset antaa sille sitä lisähuomioa, että vau, että on on niin oikeasti kiinnostunut musta, ja parasta on se, että sä jatkossa, niin kuin sä sanoit, käyttää myöhemmin hyödyksi, että sä ehdottomasti mm. muistat mitä sä oot kysynyt ja mitä se on vastannut, että et sä myöhemmin ihan idioottina kysyn niitä samoja kysymyksiä. Tai jos se alkaa puhumaan jostain siitä asiasta, mistä te olette aikaisemmin keskustellut, että sä oot unohtanut, mistä se on puhunut. Koska mikään ei ole mun mielestä isompi turn off kuin yksi se, että, että joku ei muista, mitä sä oot puhunut sille. Mun se mielestä toi on, on tosi turn off. Että kysyy vähän niinku samaa kysymystä uudestaan. Ja mä voin mm. myöntää, että mä oon vähän tollanen mun niinku parisuhteessa, ystäväsuhteessa yleensä niin elä... oot. <laughs> siis, mä oon... siis, mä kysyn aina samoja kysymyksiä ja sitten mä kerron samoja tarinoita. Kyllä, sulla on niinku kaksi. Sulla on se sama levy, mikä pyörii, mutta se on, mä on vaan siinä. Levy. Me ymmärretään se. Me ymmärretään se ei ihan niin diippi oikeasti. Mutta sitten myöskin, mikä on mun mielestä vähän sille ehkä huono, tässä mm. siinä vaiheessa, jos silmäpeli on er edennyt niinku keskusteluksi, niin se, että et se henkilö puhuisi vaan itsestään. Mm. Eli sen takia niinku, muista kysy niitä kysymyksiä, muista mieluummin se, että se sun kiinnostuksen kohde on enemmän äänessä, kuin se, että sä oot itse äänessä. Yep. Todellakin. Ja mun mielestä tämä toimii tosi hyvin ujommille ihmisille, koska jos sä oot tosi ujoja, ja sä et sille ehkä ole niin sulla on niin mukava olo, jos sä puhut itsestä tai yleisesti mm. se, että sä oot äänessä ja sua jännittää, niin se, että sä kysyt kysymyksiä saa sille, että sä saat vähän hetkeä aikaa, että sä hengittää ja kerää se ja sille rentouttaa sitä tilannetta. Kyllä. Et mun mielestä se on ihan superhyvä, superhyvä tekniikka silloin, kun alkaa puhua. Näin on. No, mutta sitten meillä on kolmas vinkki. Ja tää oli se sun Joo. hyvä vinkki. siis mä oon huomannut jotenkin, että et, et jotkut saattaa tehdä tosi paljon, ja tää, tää homma on trendannut TikTokissakin, on semmoisia niinku, esimerkki-videoita tästä. Niin se on ehdottomasti se, että ei pidä paljastaa ja vähän niinku manata niitä sun entisiä suhteita liikaa sille sun uudelle mahdolliselle kumppanille tai siihen, ketä sä nyt ootkaan vaikka just niinku baarissa lähestynyt. Eli älä ala jauhaa paskaa sun eksistä sille suoraan. Koska tosi monesti mä saatan mennä vaikka niinku baarissa jonkin pöytään, tsekkaamaan, mm. että mitä mun kaveri puhuu tuolla, ja sitten mä kuulen, että ne puhuu niinku niiden eksistä. Mä oon silleen, että ei, ei, ei. Että, että toi ei. on niinku mun mielestä pahin virhe, mitä sä voit tehdä. Ja varsinkin, jos sä puhut vähän niinku pahaa, siitä sun eksästä. Tai mun uhriudut. Ja mielestä... sä oot silleen, tuo, niinku, joo. Se, oh my god, mun eksä niin hirveä mua kohtaa. Tai sille Älä niinku kerro liikaa, älä paljasta liikaa silleen, vaikka se olisi ollut niin, mä en sano, että se on niin tai ei ole niin, mutta vaikka se olisi ollut niin, saa sut näyttää ehkä vähän silleen, ensinnäkin siitä, että sä oot et päässyt yli siitä, niin kuin, miksi sä Just näin. Ja sitten se, että se ehkä antaa, jos, jos tämä nyt sattuisi olemaan joku vähän inhottavampi tyyppi, mm. niin se ehkä tajuu, että sä oot helposti niin haavoitettavissa, tai mahdollisesti että sä siedät paljon paskaa. Yep. Yep. Että okei, okay, jos sä oot nyt jauhanut sille sun tyypille, että hei, että et mun kaikki neljä edellistä eksää petti mua, niin sä voit olla varma, että siinä on potentiaalinen viides, jos se on sen olainen tyyppi, koska silloin sä vaan niin kuin paljastat, että minkälaista paskaa sä oot aikaisemmin sietänyt, ja mahdollisesti tulevaisuudessakin siedät. Eli mun mielestä mieluummin manifestoi kaikkea hyvää, teet selkeäksi, että minkälaista ää, niinku, käytöstä sä oot valmis vastaanottamaan, että mieluummin niinku, joko älä puhu ollenkaan tai sit puhu neutraalisti ja vähän jopa hyvää. Mulla on yksi kaveri, joka antoi vinkin mulle, että et hän on jopa niinku, kertonut jostain tuotteista, mitä se on itse ostanut, aletaan nyt vaikka balenssiakalaukku tai mitä vaan, mm. niin se on saattanut vihjata, että et mun eksä sä ostita mulle. Mm. Ja sitten se sanoi, että sä voit olla varma, että se sun nykyinen yrittää silleen ylittää sen entisen mm. lahjan, ja se mm. saa jonkun vielä niinku paremman. Että ehkä, en mä tiedä, toimiiko tämä, mä en ole vielä päässyt kokeilemaan, <laughs> kokeilen ehdottomasti, kokeilen mutta siis kerralla. mä oon kuullut, että tämmöinen niinku toimii. Joo, ja siis yksi asia, mitä mä oon sanonut mun frendeille on kanssa, se, mä muistan, että oli ehkä vähän nuorempana, kun oli vähän silleen, oh my god, että se teki mulle näin, se vei mut syömään, se osti mulle kukkia, se vei mut matkalle, mm. niin mä oon silleen, Älä ei sitä yllättänyttä. Älä näytä, että toi on sulle mitenkään iso juttu. Joo, älä näytä, että se on mitään uutta sulle. Ei mitään Joo. uutta, nimenomaan, koska sit kun sä näytät sen, sä näytät mikä sun taso on, mihin sä oot Joo. Mut jos sä oot silleen, totta kai, totta kai se viet mut syöllä, niin. totta, o, totta, kai, kai oot kiitollinen myöskin, totta Joo, mutta älä ole liikaa silleen, wow, että kukaan ei ole ikinä ostanut mulle kukkia, koska silloin ne saattaa olla mm. silleen, wow, että mun ei tarvitse tehdä paljon mitään ja sä oot tosi vaikuttunut. Just mun teoista. Tämä. Ja siis Suomessa on muutenkin, no täällä on niin individualistinen kulttuuri mm. ja tälleen mun mielestä ihmiset muutenkin, täällä on vähän erilainen kulttuuri kuin esimerkiksi Turkissa, kun mä oon puoliksi turkkilainen. Että mä sanoisin, että miehet niinku, normaalistikin käyttäytyy ehkä eri tavalla naisia kohtaan kuin Turkissa, deittimaailmassa. Mm. Niin mun mielestä se, se mikä on niinku tärkeää muistaa ja mitä suomalaiset mun mielestä voisivat ottaa tästä just enemmän irti on se, että muistaa ne sellaiset, hyvät käytöstavat ja se, että niin kohtelee sitä toista kuin kukkaa kämmenellä ja niin kuin jotenkin silleen, että ö, varsinkin niin kuin miehet. Mä tykkään ihan sikan, kun miehet sille avaa ovet ja tiiäks, sille, kohtelee hyvin. Vähän silleen, niin en mä tiedä, jotenkin silleen, että sulla sul sään Kyllä. Kyllä et, se on et, onko Suomessa ehkä vähän tämmöinen niin romanttiset teot? Läkkääkö ne vähän? Joo, mä sanoisin, että ihmiset vähä vähän, sille, ne ei tykkää. Mun mielestä ei, ei kaikki mm. naisetkaan tykkää täällä mun mielestä Niinku romanttisista asioista ja näin. Eikä miehetkään välttämättä, mutta tietenkin jotkut tykkää. Mun mielestä niinku romantiikka jotenkin löytyy enemmän yleensä ulkomailta. Joo, sen on kyllä itsekin huomannut. Siksi Jep. mä oon viimeiset niinku varmaan viisi vuotta vaan. <laughs> etäsuhde, etäsuhde. Kaukosuhde. Ei ole kaukosuhde. Niin. Sama juttu. Joo. Eiks niin? niin. Kyllä. Mutta joo, siis mun mielestä just se, että sä asetat sen riman, miten sua kohdellaan. Ja mun mielestä on tärkeää, että sä näytät, että joku synttärilahjan saaminen esimerkiksi, niin ei ansaitse mitään ylistystä, vaan se on Joo. ihan itsessään selvyysasia. Kyllä. Näin, näin. Nämä, nämä menee kategoriaan manipulointivinkit. Nämä menee kategoriaan manipulointivinkit, <laughs> mutta myös mun mielestä se, että tämä on vähän silleen, että sä manifestoit itsellesi sitä kyllä. oikean tasosta, oman tasosta seuraan. Kyllä, näin on. Ja kaikillehan tämä ei ole kyllä tärkeää. Ei olekaan, mutta siis... Ja ei tarvitse olla. Ei tarvitsekaan, mutta... Nämä nyt oli näitä meidän, missä me tykkäämme ja mitä vinkkejä me halutaan jakaa. Jep. No mut sit meillä on neljäs vinkki. Kyllä. Mikä on tota, tää on tosi kiva, mutta musta tuntuu, aika monille että tää on aika jännittävä asia. Kyllä. Nimittäin fyysiset eleet. Yes. Ja mun mielestä tässä pitää olla nimenomaan tosi varovainen, että sun mm. pitää olla eka saanut se semmonen vihreä valo, koska jos sä noin vaan meet fyysisesti koskemaan muita ihmisiä, niin ehkä vähän varautuneempia ihmisiä tai ehkä niin ketä tahansa saattaa ehkä vähän ahdistaa, että joku tulee vaan läppimään sua. Yeah. Erityisesti mun mielestä miehet saattaa käydä tähän ehkä liian aikaisin, yeah. uh, tähän fyysiset eleet vinkki neloseen kirjaimellisesti käsiksi, Mä ainakin itse siis. Inhoon sitä, jos mies kävelee ohi ja laittaa vaikka käden suuntia niin että sä alas se ohittaa sut. Siis älkää tehkö tuota hyvin. Siis kerran mä olin deiteillä yhden jäbän kanssa, ja heti me nähtiin äh, kahvilan edessä ja sitten me oltiin silleen, okei, ei mennä kahvilaan, vaan mennäänkin yhteen toiseen paikkaan. Ja me lähdettiin kävelemään siitä heti. Eli me oltiin ehkä oltu siinä maks kaksi minuuttia. Niin se jävä laittoi heti, tämä oli siis eka kerta, kun me nähtiin ikinä, se jäbä laittoi heti sen käden mun ympärille. Mä olin silleen, miksi sä kosket mun? <totot> Minkä takia? Teekö että et ei me tunneta. Ei me vielä tiedä, tai tieti, että en mä tunne sua. Miksi sä laitat sun käden mun ympärille, niin kuin Joo, se on poikaystävä. Ee, se on Nimenomaan älkää tehkö näitä edellä mainittuja juttuja, että miten tää fyysiset eleet on. Mun mielestä mm. pieniä juttuja sen jälkeen, kun sä oot saanut sen vihreän valon. Et esimerkiksi silleen, että et, hei, et mä käyn nopeasti vessassa, että nähdään kohta. Huomasitteko, että pieni käsi tuli ja näin? Pikkukäsi. sille nopeasti. Ja toisenlaisille, että se ei ole ahistava, mutta se on kumminkin semmoinen vähän semmoinen pieni kiinnostuksen niin kuin osoitus sekin. Hipaisu. Hipaisu. Just Ihan sellainen niin fyysiset eleet, eli se, että sä hipastat sitä toista ihmistä teidän, sanotaan, että kautta vaikka leffaa, mm -hmm. ja sitten silleen, te, että on se hetki, kun te molemmat kurratte niin, että kädet koskee. Tai, <coughs> okei, okay, toi on se miklisee, mutta toi on käynyt mulla niin monta kertaa. On. on oikeasti. Ja leffois mun mielestä on aina se, että, te, että, sä laitat, sun kumminkin laittaa käden siihen käsinojalle, ja sitten siinä alkaa joku pieni paijaus tai sellainen, että te pidätte vähän käsistä kiinni okay. tai jotain. Ei ole kyllä mulla, mä oon just se varmaan, kenelle popparit sylis kumpikin käsi siellä, toinen käsi suussa ja toinen niinku... Silleen älä koske mua. <laughs> niin, don't touch me. <laughs> tai älä mun älä koske mun poppareihin, niin. <laughs> joo. Niin? Mut joo, siis esimerkiksi jos sä vaikka ravintolassa, toi oli hyvä toi silleen, tai mun mielestä niinku pöydän toiselta puolelta voi vähän silleen, niinku jos mm -hmm. käsi on pöydällä. Ja mä joskus teen sille, että mä saatan laittaa tahalleen mun käden pöydälle lepäämään ja mä odotan, että toinen, <laughs> jos... Niin, <laughs> se lepää siinä. <laughs> Laitetaan sormus. Joo. Ei vaan silleen, et Vaan mä... Oon... näen, että sä yhtäkkiä vaan silleen. No ei, mutta on yleensä siihen. silleen, että meillä niinku klikkaa tosi Joo. hyvin, meillä on hyvää niinku kemiaa ja näin, ja sit siinä on flirttiä, ja sit mä vähän niinku haluan testaa sen, että et onko meillä niinku, mitä se fyysinen kosketus, niin se, se toinen vaikka vähän hipasee tai Joo. osuu, tai että sä pidät siitä viinilasista kiinni tai jotain, niin It's the no little little things. Joo, yeah. Ne on tosi pieniä, mutta niissä saat myös vähän pientä semmoista äh, maustetta siihen. Ja se on myös jännä mun mielestä itselle tehdä se peli silleen, että okei, okay, tässä kohtaa kun mä sanon, että hei mä meen vaikka tilaa juotavaa, niin mä mm -hmm. kosken sitä pienestä. Se on itsellekin vähän semmoinen haaste. Ja siitä tulee heti semmoinen pieni jännitys, mikä tekee sellaista deittailusta ja NS-iskemisestä paljon jännittävämpää. Jep. Ja mua ei siis haittaa, että jos vaikka, tiedätkö, se mies avaa tai nainen avaa mm. mulle oven ja sitten se laittaa vaikka käden, tiedätkö, sen jälkeen mun selän taakse on niin vähän niin kuin ohjaa, tiedätkö, silleen Joo. Ei sille työnnä <laughs> sisään, mutta silleen, <laughs> niin kuin, että tollaiset kosketukset heti alkuun ei haittaa, mutta silleen, tiedätkö, että ei niin kuin, mä muistan se jäbä esimerkiksi, mistä mä kerroin aikaisemmin, mm. niin se niin kuin vaan piti sitä siinä koko ajan, kun me käveltiin ja mä olin vaan silleen, niin kuin, päästä irti. Joo, ei. Joo. Ei. Et siinä pitää just hyvällä maulla mennä tässä fyysisissä, fyysisissä eleissä. Ja uh, muistaa consent, eli mikä Kyllä. se on suomeksi. Mikä se on? Hyväksyntä. Joo, just se, että et jos se menee siitä sun ekasta niin pienestä kosketuksesta vähän kauemmas, niin siitä älä niin käy entistä kovempaa siihen niin. päälle kiinni, koska se menee jo sitten ahdistelun puolelle. Me ei mm -hmm. haluta usuttaa ketään ahdistelemaan ketään. Joo, ei todellakaan. Mut Mutta sitten, vinkki vitonen. Kyllä. Ja tätä mä itse harrastan siis aika paljonkin. <laughs> Musta tuntui, siis, jokas, siis... <laughs> kaikki, ketkä tietää, on kuunnellut aikaisemmin meidän Apua. podcastia tai kun me ollaan oltu vieraana, niin, niin. tietää, että Empulla on monta niitä Burner-käyttäjiä? Yksi poistettiin jostain syystä. Ne, tällä hetkellä neljä. Tällä hetkellä neljä, mutta niitä on ollut viisi. Mm. Siis, eli vinkki kerros kerrassa. Eli siis pieni taustatutkimus. Ei tarvitse vetää ihan niin diipiksi kuin mä teen. Eli mä menen mun feikkikäyttäjillä <tii> katsomaan. Joo, joo. Sille, että jos nyt joku, joka deittailee mua, näkee, että tulee joku outo, semmoinen harmaa tili ilman profiilikuvaa katsoa, niin te, story, se on minä. Se on minä. Mutta siis ei tarvitse mennä näin pitkälle. Eli äh, tee pieni taustatutkimus niistä asioista, mistä tämä henkilö tykkää. jos sä näet vaikka sen profiilikuvissa, Tinder-kuvissa, mm. IG-kuvissa, vaan, että se vaikka käy golfaamassa, niin sä vähän jo tiedät, että mistä, jos tulee treffejä semmoinen pieni awkward silence moment, niin sä yep. pystyt siinä hetkessä olla silleen, hei niin mä katsoin, että sä oot kiinnostunut golfaamisessa, mä katsoin, että sä oot käynyt tuolla ja tuolla esimerkiksi. Mm. Että mä sanoisin, että semmoinen pieni taustatutkimus, mutta ei stalkkaaminen, on oikeasti tosi hyväksi ennen kuin sä menet tapaamaan sitä tyyppiä, tai ennen kuin sä tutustut johonkin tyyppiin, missä sä oot kiinnostunut. Joo ja mä sanoisin, että turvallisuussyistä myös naisille. Ja miksei miehilläkin on mm. sille varsinkin ulkomailla, tärkeää vähän katsoa, että kuka tämä tyyppi on. Mä sanon, jos sä netissä, tiedäks, tapaat sen tyypin, siis Tai no, itse asiassa melkein livenäkin voi vähän katsoa. Ennen mä oon ajatellut silleen, että okei, mä en halua katsoa, mä en halua tietää, että kuka tämä tyyppi on näin. Mutta nykyään mä ajattelen, että okei, että vähän pelottavaa ehkä mennä jonkun random-ihmisen kanssa, kun ei tiedä yhtään, kuka se on. Mm. Ja niin mitään siitä ihmisestä. Niin mun mielestä se antaa niin hyvän vaihtoehdon siihen. Mutta. Mutta mä oon myös sitä mieltä, että se pieni mysteerisyys on ihanaa, kun sä et ole nähnyt sen toisen somee. tai sä et tiedä, mitä se tekee, että se voi yllättää sut. Mutta välillä mulla ainakin tulee, varsinkin jos ulkomaille deittailee, niin mulla on vähän silleen, että okei, okay, kuka tämä tyyppi on, mm. ja mitä se on. Ja sit, ja sit mun mielestä toi info oli tosi hyvä, että jos esimerkiksi sä tiedät vähän siitä ihmisestä, sä saat keskustella oikeista asioista, nimittäin jos toinen on vaikka vegaani, ja tiedät, sä eläinaktivisti, niin ehkä sä et kerro, että vapaa-ajalla saa ammut sorsia. Niin, ehkä se ei ole siltä, mitä sä sanoa. Se on hyvä tietää etukäteen. <laughs> ja ylipäänsä ehkä se, että tuosta taustatutkimuksesta, miten sä sanoit, niin itselle on ainakin käynyt silleen, että mä oon yrittänyt sen ainoan kerran, kun mä oon yrittänyt, että mä en tee taustatutkimusta, mä en käy mm. sen profiileita, mm. mä en sitä alkaa sen äitin koira ulkoilu tämän profiili ja näin. <laughs> sen ainoan kerran, kun mä en tehnyt tätä, niin, niin, turns out, se mies, kenen mä puhuin, olikin naimisissa. Oikeesti. Joo, et, eli oikeasti tehkää taustatutkimus sen verran. Tarkistakaa ainakin, että se ei ole niin kuin kihloista naimista omista tyttöystävää. Mulla on tarina Naista, tähän. lapsia. Siis oikeasti mulla on tarina tähän. Mä tapasin yhden jäbän. Tästä on niin kuin jo muutama vuosi. Ja, tota, me tavattiin kahvilassa. Ja se pyysi mun numeroa. Mm -hmm. Ja sit, tietysti, itse asiassa oli juhannuksen aikaa. Nythän tämä droppaa just juhannuksen juhannuksena Joo. tämä jakso, niin tota, super hyvä. Niin juuri juhannuksen aikaa tämäkin tapahtui muutama vuosi sitten. Mä tapasin sen jäbän kahvilassa. Se oli vähän vanhempi kuin minä kuitenkin. Vähän. Ja tota, se pyysi mun numeroa, me vähän tekstailtiin ja näin. Ja sitten tietenkin niin kuin, mä menin katsoa sen Instagramin. Mm -hmm. Sen Instagramissa ei ollut mitään outoa. Siellä oli vaan perus... perus jotain matkustelujuttuja, perus, ei mitään ihmeellistä. Sitten mä menin katsomaan sen Facebookiin. No, te tiedätte, kun on se profiilikuva ja sitten sen takana on se iso banneri. Joo, se niinku mikä se on se taustakuva. Taustakuva. Joo. Niin siinä oli kuva hänestä, hänen vaimosta, Noniin. kahdesta lapsesta, niiden jossain penalmadeenan kämpällä. Aivan. Siis mä olin silleen, onks tää jäbä niinku tosissaan? Että sä tekstää mulle, joo mä tulin just mökille, niin sun vaimon ja lasten kanssa. Niin. Silleen, mitä? Kyllä, ja siis tämän takia aina taustatutkimus edes pienesti. Edes pienesti, siis jos kyllä niin kuin, ei, täh, ei voi vaan luottaa. Kaikki. Ei voi vaan luottaa, ja se on hyvä tietää. Mm. Ainakin etukäteen myös asioita. Mutta mun mielestä on tärkeää että ei tuomitse ketään sille heti vaikka joku somen perusteella. Että sanotaan vaikka, että joku tekee duunikseen someen, mm. niin, tai vaikka musiikki tai mitä ikinä. Sellaista, missä, ne va missä pitää olla tietynlainen brändikuva vaikka somessa. Niin, ettei sillä tuomitse sitä toista ihmistä sen perusteella, mitä näkee ja antaa kuitenkin mahdollisuuden tutustua siihen, jos ei siellä ole mitään hälyttävää esimerkiksi vaimoa tai aviomiestä tai <lino> <Jep>. <lino> jotain muuta. Jep, mutta sitten toki ainahan ei voi tietää, että, että onko siellä jollain avoin suhdekin ja näin. Niin, et sit, no sekin on kyllä on tosi diipis, mutta sitten onko tämä se, mihin sä haluat sekantua, niin en myöskään tiedä. Niin, mutta en mä tiedä, ehkä niinku, voi tietenkin olla avoin suhde, mutta kyllä sitten jo näet sille, okei, että tämä tarkoittaa, että joko hänellä on kumppani tai sitten se on avoin suhde tai näin mm. nimenomaan. Halut, Yleensä jos haluat. se on avoin suhde, niin siitä käy kyllä ilmi siinä vaiheessa, kun se tutustuu. Ja silloin, jos sä oot pettäjä, niin sä piilottelet asioita, niin kuin sekin oli piilottanut kaiken sieltä Instagramista. Kaiken oli piilottanut, näin. jep. Todellakin mä veikkaan kyllä, että se oli pettäjä. Mäkin Eikä no, en mä usko. Että mä muistan tämän keissin, mä sanon pettäjä. Se on mun judge. Judge, se oli tuomittu. Mm. Hyvä. No, sit meillä on viimeinen meidän oma vinkki, eli vinkki 6. Ja tää on vähän sellainen asia, minkäkaan mä ainakin kamppailen tosi paljon, koska mm -hmm. siis, no, tää on se, että älä ole liian helppo, mutta mä oon helppo. Joo, ja mun mielestä tää on vähän ikävä silleen, että no minkä takia ei saa olla liian helppo silleen, että okei okay, sä tykkäät musta, mä tykkään susta, miksi yeah. me ei vaan niin kuin, let's get together, mutta yeah. kaikki sanoo silleen, että ei, mutta toi ei ole osa sitä peliä. Yep. Toi ei osa sitä peliä, että pitää olla vähän niinku, sä et voi suoraan vaan heittäytyä sen ihmisen syliin, yep. että siinä pitää olla vähän niin kuin, semmoista pientä niin kuin, kissa ja hiiri. Joo, kissa hiirileikki, se kuulemma toimii aina, mutta sit kans mä oon vähän silleen, että no ei, että minkä takia sen pitää toimia, että minkä takia tää yhteiskunta toimii silleen, että varsinkin sanotaan, että niin kliseisesti, että miehen pitää olla se kissa, joka jahtaa. Ja nainen niin. se hiiri, joka ei saa olla liian helppo. Sille jääpä, eikö sun pitäisi olla innoissa, että mä oon yhtä innoissa kun mä susta. sille. jep, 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 jep. Mutta jotenkin, siis mä en tiedä, missä johtuu, että onko se joku niinku, ö, sisäänrakennettu juttu tai joku, mikä on tullut... Niinku... En mä tiedä se, että musta tuntuu, että okei, jos mietitään niinku heterosuhteita tai mm. heteroihmisiä, eli mie miestä ja naista, niin just se, että musta tuntuu, että usein mä saatan kuulla niinku, jotain mun että okei, okay, se on liian niin kuin, Tavoitel- tavoit, tavoitettavissa. Niin, liian, tavo- liian niin kuin, helppo mm. vähän, niin kuin, joka ei tarko- niin kuin, että se on liian helppo, että ne kaipaa sitä vaikeutta. Ja siis mä en väitä, etteikö näillä jäbiloista jätä on jotain ongelmia. <laughs> niin. Silleen, niin. Et, et, niin, että, että, niin kuin, Aivan. Silleen, että näin välttämättä on mitään niin kuin, tasapainoisimpia <laughs> Joo. yksilöitä, mutta onko kukaan meistä? Mutta silti niin kuin, että se, yleensä ihmiset tykkää pelaa vähän sellaista kissa- ja hiiripeliä ja ne ei halua liian silleen, en mäkään yleensä ole silleen, kyllä mä nyt, kyllä mä joskus on silleen, että jos mä huomaan, että klikkaa heti super hyvin, niin mä saatan olla tosi avoin ja mä oon heti silleen, okei mä tykkään susta sykeä, että musta mä en jaksa leikkiä. Mm. Mutta joskus te vähän molemmat silleen, tiedätkö sä voi olla vähän sellaista pientä niinku, piikittely, vitsailu ja sellaista vähän noin mä kiinnostunut susta, oot sä kiinnostunut musta. Sitten siinä on kuitenkin Joo. tosi vahvasti se flirtti. Joo, ja mun mielestä se on ainakin tosi kivaa, jos se tyyppi, kenestä mä oon kiinnostunut, kenen mä vaikka viestittelen tai jotain, ei aina ihan heti vastaamassa mun viesteisiin samaan samalla mä en edes ei laittaa näppäin lukkoon, niin sieltä tulee tulee vastaus. Että mun mielestä toi on semmoista tietynlaista pelaamista, että anna ainakin 30 min ottaa, että sä vastaat sille. Ja tämmöisiä niinku pikkujuttuja. Ja. Ellei teillä ole nyt kiire jonnekin syömään tai jotain, toi on ihan eri keissi. Mutta mun mielestä sen välillä on hyvä laittaa ihmiset vähän odottaa, koska hyvää kannattaa odottaa. Ja siis tehän kaikki ootte ja mekin ollaan niin hyviä. Ja me, me halutaan, että, että et me pidetään ihmisiä vähän jännityksessä ja saadaan se semmoinen pieni, Niinku odotus, että aah, ehkä jo. se on kiireinen Ehkä se, te, ehkä se puhuu näin. muille silleen, että ne ei tiedä, mitä tapahtuu sillä aikaa. Ja kyllä mua viehättää, vaikka mua ei haittaisi, joku vastaa mulle heti. En mä, sille ole, mä saatan olla se, että oho, vastaapa se nopeasti, koska mä en välttämättä ehi vastaa vaikka työpäivän aikana, että se mm. koko ajan, mutta jos se laittaa mua vähän niin kuin venailee, silleen, ei liian pitkä, mutta että se parikymmentä minaa, kymmenen minaa, se välillä, no keskellä päivää parikin tuntia, jos on tietysti haittaa, niin mä oon vähän silleen, että sillä on elämä, sillä Joo sillä on muutkin tekemistä, kuin vaan tekstaa mutta jos se vaan vastailee koko ajan mun viesteihin, niin mä oon vähän silleen, että okei, että teet sä mitään muuta, kuin oot kännykällä ensinnäkin. Mm. Että mun mielestä pitää myös olla sellainen niin terve touch siihen. Mutta sanotaan vaikka, että illalla, te vaikka puhutte molemmat silleen, että okei, että mä oon himassa, sä oot himassa, menossa nukkuu, menossa nukkuu ja sitten tekstailette. Niin joo, okei, siinä tottakai se voi olla vähän sellaista chattailua. Että se vähän niinku riippuu mun mielestä. Se riippuu kans. Kaikki mut, on vähän tilanteen lukemisesta kans kiinni kyllä. Mut meillähän on niinku yksi frendi, joka on, siis sehän saa kaikki miehet aina sillä tekniikalla, että se ei ole ihan helppo. Kyllä. Sehän aina, se aina sanoo, ja tämä on siis totta siitä, sehän puhuu ihan totta mm. itsestään, että se on, se aina sanoo, että mä oon hitaasti lämpenevä, ja mä en yleensä ihastu, ja teet, se mulle ei tunteet helposti. Ja aina kun se heittää ton kaikille jäbille... Ne jäbät yrittää kaikkensa, ne, seko, ne, ne yrittää seko, kaikkensa. Ne oikeesti siis, siitä ei ole, siinä ei ole mitään järkeä. Musta tuntuu, että jengi aina seko, kun joku sanoo noin sulle, mm. niin, niin se sulla on tuli, haaste. Se on haaste, mm. ja sä haluat vaan vielä enemmän, tiedätkö, tehdä vaikutusta Joo, sä haluat siihen. olla se ensimmäinen tyyppi, ja. joka niin kuin, silleen, että saa ihastuu helposti ja silleen, että, että sulla tulee tunteita ja näin. Että tota kyllä kannattaa odottaa tai kokeilla, niin kuin, että, että toimiiko se. Mut siis, mä en ole päässyt vielä kokeilemaan. Sä totta. et ole päässyt kokeilemaan, mutta sä ihastut aika helposti. No joo, ja sitten se menee ohi aika nopeasti kanssa. Mulla on silleen, että mä, niinku, mä oon oikeasti tosi niinku, no mä oon niinku lämmin ihminen. Mm. että Mä oon tosi silleen, aluksi musta tuntuu, saattaa jopa luulla, että mä tykkään jostain tyypistä enemmän kuin mitä mä oikeasti tykkään, mutta miten sen niinku pukee verbaalisesti, tiedätkö että se hei, et, tota, mä oon tosi lämmin tyyppi, mutta oikeasti mä en sua vielä ollenkaan. Niin, niin. Sä oot vaan mukava kaikille ja <laughs> saattaa <oot> välillä <täväni laughs> antaa ehkä vähän vääriä signaaleita. Mutta silleen kuitenkin, niin, en mä tiedä, mutta jotenkin sillä pieni jännitys, kissa, hiiri, leikki ja se, että sä et ole liian saavutettavissa. Joo. Ja että sä et pysty, aina kun se tyyppi vaikka haluaa nähdä sua, että sä et koko ajan niin kuin ole valmiina näkeä se, että sulla on vähän niin kuin jotain omaakin ohjelmaa. Kyllä. Mutta hei, sittenhän meillä oli se kysymysboksi taas auki. Me laitettiin se pitkästä aikaa taas ja me saatiin oikeasti tosi paljon kaikki iskuvinkkejä. Ja me pyydettiin nimenomaan niitä varmoja tekniikoita, mitkä toimii aina. Ja me saatiin tosi paljon, me valittiin tänne ootos, neljä parasta, mitä meidän mielestä tuli sinne, tuota, tai no parasta, tällaista mielenkiintoisinta, mielenkiintoisinta. voisi sanoa. Mielenkiintoisinta, Joo. ei ehkä parasta, mutta silleen. Riippuu vähän, mistä kukakin tykkää. Mutta nämä oli siis kuulijoilta tulleet iskutekniikat. Ja tämä ensimmäinen oli tällainen, kiitos tästä, että lähetit. Juo kolme pulloa viiniä ja meet verkkaamaan vapaa-valintaisen miehen päälle. Siis... tuntuu, että mä oon ehkä vahingossa joskus tehnyt ton. Siis mä voin sanoa, että et ehkä... suhun ei mahu kolme Ei niin. Mut siis mä voin sanoa, että okei, vinkki seitsemän. Älä ole liian päihtynyt. Joo, ehdottomasti, toi on, koska ei. siis ei, koska sille että just se, että jos sä oot liian sekasin ja liian päihtynyt, mun mielestä se antaa niin huono kuvan, siis se on niin iso turn Jep. off. Niin iso turn ja sitten on ehkä se, että, että vapaa-valintainen mies, mutta oot sen vapaa tyyppi, joka yes. tulee siihen sverkkaan, <laughs> pitää olla myös varma siitä, että se haluaa sut siihen niin. Eli tää on vähän riski, mutta nekin että tää toimii, varmaan toimii hyvin, jos silleen, että vihreä valo on näytetty tervetuloa ilman siis ylitansseja joku haluaa, niin sille why not? Ja jos Mutta... Sä handlaat kolme pulloa viiniä, niin, niin, se on eri asia. Täällä on 260 senttistä tyyppiä, tiiäksä, niin. silleen, että... Et se on kolme lasia ja se on kolme lasia ja ihmeitä mm. Ääni lähtee. Kyllä, <laughs> esim. <laughs> tota, Mutta sitten tämä toinen vinkki, mikä me saatiin meidän kuulijoilta, on mm. mun mielestä ihan superhyvä. Ja tämähän on siis sellainen, mikä on Stereotyyppisesti käytetty äh, naisten välisessä isku okay. joo, Eli kehu jonkun tyyliä. Okei. Ja varsinkin kesällä niinku kehu jonkun kesäluukkia. Eli sellainen juttu mitä yleensä niin jengi tekee vaikka sanotaan että mitä lesbot tekee yleensä, mm. niin on sille tai miten naiset kun ne iskee toisiaan on se että saat sille silleen, että mä tykkään sun niinku mä tykkään sun tyylistä. Ja se on sellainen mm. heti että saat sille ling, ling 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 okei toi muja tykkää musta. Okei, mun pitää alkaa kiinnittää tuohon huomioon, koska mä oon siis varmaan se puupää, joka on tuossa tilanteessa, kun joku Mimmi on tullut sanomaan, mä oon että, että nämä on tämä merkki, että nämä housut on HMS. <coughs> mä en varmaan silleen... ollenkaan saanut sitä vinkkiä perin, mutta nyt mä alan pitää tuota joo. Se oli vaan, mitä mä en hei tilannut sun mitään holy, <coughs> et niin. <tieks, tos> <Täällä. tos> mä yritän tässä niinku, tieks, <coughs> silleen. joo, mun pitää alkaa pitää tätä tuota silmällä, jos joku, varsinkin jos Mimmi sanoo noin. Mutta mun mielestä toi on kai kiva, että jos sä et halua suoraan olla erityisen niinku mm. superpinnallinen ja käydä vaikka sanoa, että sulla on hyvä perset tai jotain, että sä ällöttävää, mm -hmm. niin. se ke niinku kesätyyliin tai se semmoinen tyyli, kivat aurinkoilla, sit jotain pientä mm. niin huomautusta, niin toi on mun mielestä paljon kivempi ja toi on paljon safe -timpi, jos vielä haluaa lukea sitä tilannetta. Tämä oli tosi hyvä vinkki. Joo, mä sanoisin, joo, kesä luukkii kehumalla, koska kaikki panostaa myös kesällä niiden asuihin, ulkonäköön, tiedätkö, mm. musta jotenkin tuntuu, että tänä vuonna vielä entistä enemmän, niin se, että sä niin huomaat sen, niin saa salaja lisäpisteitä. Kyllä, ja siis kun sanoit, että panostaa tuohon tänä vuonna paljon enemmän, siis ihmiset on niin hyvän näköisin liikenteessä. Niin Mä on, ihan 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 sille, mitä, mitä, helvettiä, tässä täytyy miettiä tarkkaan, että mitä laittaa päälle, se, kun poistuu kotoa. kaikilla on niin ykköset niskas, kaikki näyttää niin hyvältä, selkeästi treenannut koko kesän, niin sille spread the world, word, ja sanokaa Mä spread sitä, the world, <laughs> world. Sille, et, et, antakaa niitä kehuja, kun ihmiset on selkeästi panostanut siihen, minkä näköisinä yeah. ne astuu ulos. Todellakin. Meidän kolmas vinkki, mikä me otettiin tänne, on asiassa yksi, mikä meillä myös oli tuossa meidän omassa vinkkilistassa. Mm -hmm. Mutta koska niin moni laittoi myös tänne on se, että kun esittää vaikeasti tavoiteltavaa, se toimii aina. Niin mun mielestä tästä me voidaan päätellä se, että siis jengin mielessä se toimii. Mm. Siis meidän friendienkin mielessä, nehän on aina silleen, että pitää olla vaikea ja ei saa vastaa ja mm. niin kuin pitää jotenkin pelaa sille play low. Joo. Ja kyllähän toi silleen, monissa muissakin asioissa kuin deittimaailmassa silleen, make sense, että et, eihän kukaan ole kiinnostunut niistä vaikka kengistä, jotka on koko ajan kaupan hyllyllä, koko ajan saatavilla ja näin, mm. vaan ihmiset nimenomaan haippaa niitä, mitkä mit tehdään vaan pieni erä, niitä pitää odottaa, että sä saat ne ja näin. Mä nyt vertaan sille <laughs> ihmisiä kenkiin. Niin, exclusive, mutta yeah. että et, kyllähän toi niin kuin, toimii monessa muussakin asiassa. Yeah. se, mikä on liian helppoa, ei todennäköisesti ihan kauheasti kiinnosta pidemmän päälle. Jep, toi, ei, toi on totta. mun veikkaan, mm. että on oikeasti totta. Jos se on ollut liian monella, niin ehkä sitten, tai jotenkin, niin. en mä tiedä. Siis ihmisillä vaan on sellainen, musta tuntuu, että ihmisillä tuotettiin valitettavasti. Joo, ja ehkä se, se on vaan kui... ihmisen luonto. En, en tiedä. voidaan paneutua tähän lisää toisessa Joo. jaksossa. Musta tuntuu, että tämä vaatii sellaisen niin kuin Tähän pitäisi tulla kohtimista. joku terapeutti kertoa Tähän pitäisi tulla terapeutti todellakin. Joo. Kaikki joku terapeutit, joo. dm meille, tulkaa tähän meidän. Jakso tästä. Todellakin. Miksi pitää olla vaikea, kun voi olla helppo? Nimenomaan. On paljon helpompaa helppoa. Siis on paljon helpompaa helppoa, helppo, niin. mukavampaa helppo ja kaikki pääsee helpolla. Niin, niin? helppo, helppo, helppo. Yep. Mutta sitten meidän äh, viimeinen vinkki, mikä tuli, tämä oli oikeasti tosi ihanaa ja mä halusin ehdottomasti ottaa tämän tähän listalle, hmm. on se, että loppujen lopuksi, vaikka tässä nyt oli kauheasti kaikki pelivinkkejä, niin o- oma koska kumminkin silloin, kun sä oot se oma itsesi, sä niinku vedät niitä oikeita tyyppejä puoleesi. Et se, et sä feikkaat jonkun uuden perso- persoonallisuuden itsellesi, niin se vaan niin kuin, silleen, huonontaa chanceja pidemmän päälle, että se homma toimii. Jep, ja mä sanoisin silleen, että okei, äh, jos sä niinku haluat iskee jonkun tyypin vaikka yhdeksi illaksi, mm. niin joo, sille ei ole väliä, jos sä joudut feikkaa sitä, kuka sä oot ihmisenä. Mutta sanotaan, että sä etit parisuhdetta, tai sä haluat oikeasti jotain diippiä se ihmisen kanssa, mm. niin et sä jaksa niinku, esittää jotain muut ihmiset, kuin sä oot. Et sit niinku, se, että sä oot oma itsesi, niin just nimenomaan houkuttelee oikeita ihmisiä. Ja ehkä säkin huomaat, että jossain vaiheessa vaikka joku vaikuttaisi ihan super upealta ja sä se, että aha, oh, mä haluan just ton tyypin ja mä oon mm. just tohon ihastunut, niin se ei siltikään vaan välttämättä ole se oikea tyyppi sulle. Jep, juurikin näin. Ja mä oon itse joskus tehnyt sen virheen, että mä oon suoranaisesti valehdellut, että joo, että mä oon niinku tosi siisti tyyppi, mä rakastan siivoamista, kun se tyyppi sanoi, että se tykkää niinku siisteistä ihmisistä. Joo. Ja, mähän on siis se, että minne tahansa että mä meenkin, niin sen paikka näyttää räjähteneen sen siis jälkeen. Ihan täysin ja siis mä en ole likainen, mutta mä oon niinku mess, I'm a mess, sillä jö, mä heittelen jö. tavaroita ympäriinsä ja Sisältään näin. Ulkoon. Ja sit kun tää homma selvisi sille myöhemmin, mä en enää pystynyt feikkaamaan sitä siistiä tyyppiä, mikä mä oonkaan, niin sit se oli silleen, että et se oli ihan shokissa, silleen, wow, että oot se tällainen oikeesti. Miten se selvisi? No sillä, en mä olin ollut viikon senkaan. Oh. Sama ja se tajus silleen, että mun hiusten piden ja kaikki meikkejä on joka paikassa, oli vaan sille hyvin helvetti. <tos> <tos> ja sit se ihan suoraan sanoi, että sä oot oikeesti niin aika törkyne. Oikeasti? Ja mitä sitten kävi? Te sen takia? No sitten mä olin silleen, että no, että kyllä oli siinäkin siis huonoja puolia, että ei ollut ainoa juttu. Joo, sä et, et ollut, sä ollut se ai ainoa en ongelma. Ollut, en Sillä oli omat sotkuunsa kirjaimellisesti. Okay, no niin. Mutta uh, siis se vaan niin meni sitten puihin, mutta ehkä mä tos tajusin sen enemmänkin, että okei, okay, että mä en voi enää niin feikata näin pahasti. Et mä voisin Joo. sanoa enemmänkin silleen, että okei, okay, sä tykkäät siisteistä ihmisistä, mä oon ehkä vähän sotkunen, mutta mä voin yrittää parhaani. Joo. Toihan voisi olla silleen, mitä voisi alkaa käyttää, mieluummin kuin feikkaa. Joo, ja mun mielestä niin on tehnyt ihan sika hyvää itselleen, siis näin nyt sinkkuna, kun miettii, että aikaisemmin mä olin silleen, okei, niin vähän silleen, että mitä mun pitää tehdä, että toi tyyppi tykkää musta. Vähän mm. silleen, että miettii, että kuka mun pitää olla, mitä mun pitää tehdä, mutta nykyään mä oon silleen, tiedätkö sä, että tää on kuka mä oon, tykkää tai älä tykkää, ymmärrän, jos et fiilaa, niin. aina ei voi niin kuin, silleen just Niin, mm. ja nimenomaan itse just kun me Italiassa, niin esim. yhtä iltana me hengattiin mun friendin poikaystävän ja sen friendien kanssa. Siinä oli paljon niin kuin jäbiä. Sitten mä olin iskenyt silmät yhteen tyyppiin. Ja mä olin silleen, Aah, että okei, toi näyttää niin kiinnostavimmalta tässä porukassa. Ja sit mun kaveri oli siskenyt iskenyt siihen, yksi mimmi niinku silmät. Ja sit mä silleen, okei, okay, että me molemmat niin kuin sitä. Mutta yli heti mä tajusin, että se jäbä oli kiinnostunut siitä, koska tiiäk, se katteli sitä, se mm. niinku, puhui enemmän. Mä olin silleen, okay, että hän ei ole kiinnostunut musta, hän on siitä. Mutta mä en ottanut sitä mitenkään itteni, koska mä olin silleen, silleen että jotkut tykkää mansikoista, jotkut tykkää mustikoista. Ja tiiäks silleen... Niin, se ei sitten vaan ollut niinku oikea oikein, oikein tyyppi. Ei ollut oikea niin. silleen, tämä mun frendi on pitkä hoikka, tiiäksä, ihan erinäköinen kuin minä ja mä oon pieni niin, mutta siis silleen, sä, sä oot <laughs> type sattuu olemaan sen tyypin type. Nimenomaan. Ja, ja sitten se meni niin, toivottavasti ne nyt matchaa sitten. Siis toivottavasti mm. ei kuulemma mennyt hyvin, mutta silti. Että... <laughs> no niin, sitten sä et menettänyt mitään. Siis ei menettänyt mitään, mutta mun pointti on se, että ei saa niinku ottaa myöskään niinku itteensä sellaisia juttuja. Mm -hmm. Että se on vaan se ego, mikä siinä vaiheessa niinku puhuu. Kyllä. Kyllä ne oikeat ihmiset tulee sun luo, ja sitten sulla on ihan yhtä hauskaa, kun sä luulet, että sulla olisi jonkun kukaan, joka ei välttämättä ole se tyyppi. Joo, ja toi on just miten mullakin oli tuolla matkalla, mun kaveri on siis semmonen blondi hoikka, ehkä mua vähän pidempi, mutta kumminkin, mm. niin me oltiin silleen, että hei, että et tonne tulee, me ollaan nyt menossa näkemään jotain kiinnostavia tyyppejä, me oltiin kumpikin silleen, että et, tiedätkö, mulle on ihan fine, jos se niinku valitsee sut, että yep. go for it, koska periaatteessa, no ensinnäkään minä ja hän ei ulkonäöllisesti hirveästi samassa kategoriassa mm. niinku painita, ihan vaan mm. sen takia, että me näytetään täysin eriltä. Mm. näyttää sille haluan sanoa, että minäkin, mutta siis hän todellakin näyttää hyvältä. Ja mä haluan uskoa, että mäkin näytän hyvältä omalla tavallaan. Niin, hmm. Mutta se, että näyttää just tosi eriltä, ja jos joku ei fiilaa, niin kyllä aina joku niin sit ottaa. Joo, <lostaa> joku, joku, ottaa kuitenkin. <laughs> mutta siis, että sitten ei pidä ottaa itseensä. Me ihan niin sovittiin se silleen, että hei, että et, et, jos se fiilaa sua, niin go for it. Ja jos, jos se fiilaa mua, niin let's go. Nimenomaan. Mm. Joo, ja mun mielestä se energia, mikä itsellään on, koska mä oon vaan silleen, että okei, okay, että jos itsellä on vaikka sellainen, tai eilen mun frendi sanoi silleen mulle, että okei, että sulla on tällainen dark energy, mm -hmm. tai tällainen, niin kuin, en mä tiedä, tällainen tietynlainen energia, että jos toi jäbä tykkää tuollaisesta erilaisesta energiasta, niin sille ei vaan voi mitään. Niin, se on just niinkin, että kaikki ei ole niin ulkonäkökeskeistä myöskään. Ei, että niin. Jos ne vibat ei matchaa myöskään, se etsii jotain erityyppistä henkilöä siinä mielessä, vaikka se fiilaisi sua niinku esimerkiksi ystävänä tai tyyppinä Jep. muuten, niin se vaan, sit se vaan on sellaista. Nimenomaan. Kaikki ei voi tykkää susta ja, kaikki, ja mä en voi tykkää kaikista ja niin edespäin. Sekin on totta. Mm. Hyvä. No mitäs nyt sitten tästä ajat käyttää näitä iskutekniikoita oh, tänään Tossa oli hirveästi, siis me ollaan pitänyt tätä listaa mun mukana. Öö, tänään Tänään. Apua tänään. Jos me mennään sinne groteskiin tänään. Niin, etan keikalle. Mm. Um, no en mä tiedä, pitäisikö mä ainakin yrittää katsoa jotain. <laughs> mun mielestä sillä, Pitäisikö harjoitella sitä silmäpeliä? <laughs> Joo, se on mun niinku ensiaskel. Noin muut on vähän vielä jo silleen, ehkä liian niin hyppää syvään päätyyn suoraan. Et aloitetaan siitä ja katsotaan mitä käy. Mutta myöskin mulle ei ole nyt tähän, tähän juhannukseen mitään heilan hakua päällä, mm. koska mä menen vaan mun perheen kanssa mökille. Mä oon syödä tosi paljon, olla vaan turpa kiinni. Joo, ja sama, niin kuin rentoutua. Että, mä tiedän, että kukaan juhannus heilaa mua sieltä kyllä tavoita, niin mä en sellaista myöskään niin etsi. Mutta tämä ei myöskään ollut vinkki kenellekään, älkää uiko sieltä jorpakosta mua <laughs> tapaamaan. <laughs> Eli mä en etin ketään nyt täksi juhannuksessa. mutta on se kiva pitää sellaista pientä silmäpeliä. Siis mun mielestä silmäpeli on paras. Mä ainakin, mm. siis koko kesän aikua me johonkin niin kauan kuin mä sinkku, niin se vähän silleen ja katsoa, mitä niin kuin, Mitä okay. tapahtuu? Mutta joo, mulla ei ole mitään etsi etsimistä, koska siis tuon matkustelun jälkeen mä oon ihan silleen, että mä peruin kaikki mökkireissut, mitä mulla oli. Mm. Mä olin silleen, että okei, okay, mä en ole tulossa noille bilemökeille tänä juhannuksena. Mä oon vaan, mä haluan olla himas, mä haluan nukkua mun omassa sängyssä. Mä voin lähteä käymään jossain, mä voin käydä grillaamassa jossain saunomassa, mutta mä en jaksa mennä, että koko viikon lopuksi jonnekin bilemökille ja nukkuu jossain leikkimökissä. Joo, ei. Nyt se on, on niin rentoutumiseen, ei niinkään heilan etsintään. Just Mutta näin. tänään pidetään silmäpeliä, eikö se ollut Tänään, tänään me lähdetään... Älä roikkuu. <laughs> Mä en tiedä, että näin. tota olit silleen tälleen muuten koko ajan. näin. <laughs> joo. Toi on parempi. Mutta joo, siis tänään silmäpeli eikä mitään tverkkausta ja kolmea viinipulloa. Toivottavasti ei, toivottavasti ei. Hyvä. Joo. Mutta hei tosiaan, kiitos kaikille, jotka jakso laittaa meille taas noita iskuvinkkejä. Et meillähän tulee joka viikko uusi boksi auki, missä me kysytään aina tiettyyn jakson aiheeseen liittyviä kysymyksiä teiltä kuulijoilta. Ja ää, näitä vinkkejä meille voi laittaa at Instagram-tilille. Ja sinne voi myöskin laittaa vierastoiveita, mitä tahansa palautteita, jaksoista, risuja, ruusuja, mitä näitä nyt on. Me mielellään luetaan niitä ja vastaillaan teille. Kiitos, jotka tällä viikolla jakso laittaa meille. Kiitos ihan sikana. Meillä tulee uusi jakso joka torstai Klangin YouTube-kanavalle sekä Spotifyhin, josta meidät löytää nimellä BFF Body. Kiitos kun katsoitte meidän kolmannen tuottarin ihan ensimmäisen jakson. Muistakaa tykätä meidän videosta, seurata meitä YouTubessa ja Spotifyssa ja hei YouTubessa laittakaa myös se kello pyörimään. Tai siis klikatkaa sitä kelloa. Joo, sit tulee ilmoitus aina <laughs> kun meidän uusi jakso droppaa. Yep. Hei kiitos kaikille ja kuullaan taas ensi viikolla. Pusi-pusi. Mwah-mwah. <laughs>